Vihdoinkin. Kävelimme melkein tunnin. Tämä on hyvä paikka leiriytyä. Maa on tasainen, järvi on lähellä ja puut antavat suojaa tuulelta. Antti, onko meillä oikeasti lupa leiriytyä tässä? Tämä näyttää jonkun yksityiseltä maalta. Täällä ei ole merkkejä tai kylttejä. On lupa. Suomessa on erityinen oikeus nimeltä jokamiehen oikeus. Se tarkoittaa, että jokaisella ihmisellä on oikeus liikkua luonnossa, myös yksityisellä maalla, ja majoittua tilapäisesti. Tilapäisesti? Mitä se tarkoittaa tässä? Tilapäisesti tarkoittaa lyhyeksi aikaa. Saa yöpyä yleensä 1 tai 2 yötä samassa paikassa, ei viikkoja. Ja pitää pysyä kohtuullisen matkan päässä rakennuksista, noin 150 metriä. Katso, lähimmät talot ovat siellä kaukana. Tämä paikka on sopiva. Minun kotimaassani tällaista oikeutta ei ole. Siellä yksityinen maa on aina yksityistä. Se on todella erilainen ajattelu. Jokamiehen oikeus on suomalaisille hyvin tärkeä asia. Luonto kuuluu kaikille, ei vain niille, jotka omistavat maata. Onko sitten myös asioita, joita ei saa tehdä luonnossa? On. Ei saa kaataa puita, eikä ottaa sammalta tai jäkälää maasta. Roskat pitää aina viedä mukanaan, ei koskaan jättää luontoon. Eikä saa häiritä eläimiä tai lintuja, etenkin keväällä, kun ne pesivät. Entä nuotio? Saako tehdä nuotion missä vain? Tärkeä kysymys. Ei saa. Nuotio ei kuulu jokamiehen oikeuksiin. Nuotiota varten tarvitaan maanomistajan lupa tai käytetään merkittyä nuotiopaikkaa. Siitä puhutaan lisää myöhemmin. Ensin laitetaan teltta pystyyn. Selvä. Mitä minä teen? En ole koskaan pystyttänyt telttaa. Hopitaan yhdessä. Ota nuo pitkät tangot repun sivutaskusta. Niitä kutsutaan telttatangoiksi. Tangot pitävät teltan pystyssä. Nämä? Ne taittuvatkin palasiin. Niin taittuvatkin, koska ne koostuvat pienemmistä osista. Jokainen osa napsautetaan yhteen. Kokeile. Ota 2 osaa ja napsauta ne toisiinsa. Se meni. Se on kuin palapeli. Juuri niin. Ja kun tangot ovat valmiit, pujotamme ne teltan kankaaseen ja teltta nousee pystyyn. Laitetaan sitten makuupussit sisälle ja reput puun varjoon. Sitten lyhyt metsälenkki ennen iltaa. Kyllä! Haluan nähdä, miltä tämä metsä näyttää lähempää. Antti, tämä metsä on niin erilainen kuin kaupunki. Täällä on niin hiljaista. Kuulen vain linnut ja tuulen. Suomalaiset arvostavat metsän hiljaisuutta todella paljon. Täällä ei kuulu autojen ääniä, ei puhelimia. Se on yksi syy,
miksi ihmiset tulevat tänne. Mitkä puut nämä ovat? Nuo valkoiset puut siellä ovat niin kauniita. Ne ovat koivuja. Koivu on ehkä Suomen tunnetuin puu. Koivulle on tyypillistä valkoinen runko ja pienet pyöreähköt lehdet. Keväällä koivun lehdet ovat hyvin vaalean vihreät ja tuoreet, kuten nyt. Entä nuo korkeat, tummat puut tuolla? Niiden oksat ovat erilaiset kuin koivulla. Nuo ovat mäntyjä. Mänty on havupuu, eli se ei pudota neulasiaan talvella. Neulaset pysyvät puussa ympäri vuoden. Männyn runko on oranssin ruskea ylempänä ja se kasvaa usein kuivilla harjuilla ja kallioilla. Harjulla. Mikä on harju? Harju on pitkä, kapea selänne, joka on muodostunut jääkauden aikana. Suomessa on paljon harjuja. Nuuksiossa on kauniita harjupolkuja, jotka kulkevat korkeampien mäkien yli. Katso tätä. Maassa on niin pehmeää vihreää sammalta. Haluaisin ottaa palan mukaani. Se on niin kaunis. Ei saa, valitettavasti. Sammal kasvaa hyvin hitaasti, joten sen kerääminen on kiellettyä. Sammal kuuluu luontoon ja moni pieni eläin tarvitsee sitä. Ymmärrän. En tullut ajatelleeksi sitä. Luonnossa on hyvä muistaa yksi periaate. Ota vain valokuvia, jätä vain jalanjäljet. Se tarkoittaa, ettei luonnosta oteta mitään pois, eikä sinne jätetä mitään. Se on kaunis sanonta. Ota vain valokuvia. Jätä vain jalanjäljet. Minä muistan tämän. Onko sinun kotimaassasi samanlaisia periaatteita luonnossa liikkumiseen? On jonkin verran, mutta luonto on kotimaassani hyvin erilainen. Siellä on enemmän ihmisiä ja vähemmän villiä metsää. Täällä tuntuu, että metsä on päättymätön. Suomessa on metsää enemmän kuin melkein missään muualla Euroopassa. Noin 3/4 maan pinta-alasta on metsää. Siksi luonto tuntuu niin läheiseltä. Tuolla mäen takana on järvi, eikö niin? Kuulen veden äänen. Kuulet oikein. Tuo on pieni järvi. Mennään katsomaan, haluatko uida? Jyydä? Nyt? Onko vesi kylmää toukokuussa? Hyvin varmasti. Mutta katsotaan ensin. Tämä on niin kaunis. Vesi on niin kirkasta. Näkee pohjaan saakka. Suomalaiset järvet ovat usein erittäin kirkasvetisiä. Koska vesi on puhdasta, eikä sinne joudu paljon saastetta täällä luonnossa. Tämä on teknisesti lampi, ei järvi. Mikä ero on järvellä ja lammella? Lampi on pienempi ja matalampi kuin järvi.
Koska lampi on pieni, aurinko lämmittää koko vesimassan. Järvi on isompi ja syvemmällä vesi pysyy kylmänä, vaikka pinta olisi lämmin. Voi, se on todella kylmää. Miten ihmiset uivat tässä? Suomalaiset ovat tottuneet kylmään veteen. Tottua tarkoittaa, että jokin alkaa tuntua normaalilta pitkän ajan kuluessa. Suomalaiset lapset uivat järvissä jo varhain keväällä. Se on osa kasvamista täällä. Ja onko meillä lupa uida tässä lammessa? Eikö tämäkin ole jonkun yksityistä maata? Jokamiehen oikeus koskee myös kaikkia vesistöjä. Vesistö tarkoittaa kaikkia vesiä, eli järviä, lampia, jokia ja merirantoja. Saa uida vapaasti kaikkialla. Kukaan ei omista vettä Suomessa. Se on kaunis ajatus. Kukaan ei omista vettä. Kotimaassani yksityisrannat ovat selkeästi rajattuja, joten tämä tuntuu hyvin vapaalta. Luonto kuuluu kaikille. Se on suomalaisille tärkeä ajatus. Okei. Minä hyppään. 1, 2, 3. Anna! Hienoa! Miten oli? Kylmää! Se on niin kylmää. Mutta myös todella raitis. Raitis tarkoittaa puhdasta ja viileää, eikö niin? Täsmälleen. Raitis tarkoittaa puhdasta ja viileää. Voidaan sanoa raikkaasta ilmasta ja raikkaasta vedestä. Molemmat sopivat tähän tilanteeseen. Antti, tule sinäkin. Muutaman sekunnin jälkeen keho tottuu kylmään. No niin. Jos sinä pystyt, minäkin pystyn. 1, 2, 3. Nyt minä ajattelen, että olen oikeasti Suomessa. Tämä tuntuu enemmän suomalaiselta kuin mikään muu, mitä olen täällä tehnyt. Tervetuloa suomalaiseen luontoon. Tämä on se oikea aloitus. Antti, minä löysin kuivia oksia. Voimmeko nyt tehdä nuotion? Olen jo niin kauan halunnut maistaa tikkumakkaraa. Odota hetki. Katson ensin puhelimesta. Maastopalovaroitus on voimassa. Tänään ei valitettavasti saa tehdä nuotiota. Ei saa. Miksi? Mitä maastopalovaroitus tarkoittaa? Maastopalovaroitus tarkoittaa, että ilma on niin kuiva, että metsäpalovaara on kohonnut. Maastopalo tarkoittaa metsässä tai maastossa syttyvää paloa, joka voi levitä hyvin nopeasti. Kun varoitus on voimassa, kaikki avotuli on kielletty, myös merkityillä nuotiopaikoilla. Mikä on avotuli? Avotuli tarkoittaa tulta, joka palaa ulkona vapaana. Eli nuotio, kertakäyttögrilli tai vaikka lyhdyn avotuli. Retkiliesi ei ole avotuli,
koska sen liekki on pieni ja hallittu. Se on turvallinen käyttää. Entä jos joku tekee nuotion varoituksen aikana? Mitä tapahtuu? Se on laitonta. Voi saada sakon, ja jos nuotio aiheuttaa metsäpalon, voi joutua korvaamaan vahingot. Ne voivat olla todella suuria. Suomalaiset ottavat metsäpaloriskin erittäin vakavasti, koska metsä on niin arvokas. Ymmärrän. Metsä on niin tärkeä osa suomalaista elämää, joten kaikki haluavat pitää siitä huolta. Juuri niin. Hyvin sanottu. Ja huomenna tilanne voi muuttua. Sääennusteen mukaan yöllä saattaa sataa vähän. Jos sataa, varoitus voi poistua huomiseksi. Toivottavasti. Mitä sitten teemme tänä iltana ruuan kanssa? Retkiliesi käyttöön. Se on pieni kaasuliesi, jolla voi keittää ruuan yhtä hyvin kuin nuotiolla. Ei ole yhtä romanttinen, mutta toimii varmasti. Voiko retkiliestä käyttää missä vain? Myös varoituksen aikana? Kyllä, saa. Retkiliestä saa käyttää, koska sen liekki ei aiheuta metsäpaloa. Se on pieni, hallittu ja sammutetaan helposti. Selvä. Sitten laitetaan retkiliesi käyttöön. Näytä, miten se toimii. Mennään. Ja lupaan, että jos varoitus poistuu huomenna, teemme nuotion illalla. Tikkumakkara odottaa. Pidät lupauksesi? Lupaan. Tässä on retkiliesi. Pohjaksi kiinnitetään kaasupullo ja päälle laitetaan keittotaso. Sitten käännetään tästä nupista ja sytytetään tulitikulla. Voinko minä yrittää sytyttää? Totta kai. Käännä nuppia vähän, niin kuulet kaasun sihinän. Ja sytytä sitten tulitikulla liesitason läheltä. Se syttyi. Minä sytytin retkiliesen. Olen ylpeä itsestäni. Hyvä. Sinusta tulee retkeilijä ennen kuin huomaat. Haitetaan nyt vesi kiehumaan. Mitä me keitetään? Minulla on repussa riisiä ja tonnikalapurkki. Minulla on retkeilypastaa ja kuivaruokaa. Kuivaruoka on ruoka, josta on poistettu vesi. Se on hyvin kevyttä kantaa ja valmistuu, kun lisätään kuuma vesi. Maistuuko kuivaruoka hyvältä? Vaihtelee. Jotkut kuivaruuat ovat yllättävän hyviä. Jotkut ovat syötäviä. Syötäviä. Tämä sana voi tarkoittaa kahta asiaa, eikö niin? Sekä tätä voi syödä, että tämä on ihan ok, ei enempää. Aivan oikein. Konteksti kertoo, kumpi merkitys on tarkoitettu. Tässä tapauksessa molemmat ovat mahdollisia. Joo, sekoitan
Antti, suomalaiset siis oikeasti syövät näin yksinkertaisesti leirillä? Vain keittoa ja kuivaruokaa. Useimmat retkeilijät keittävät keittoa tai puuroa. Keitto on helppo ja nopea. Aamuisin moni tekee kaurapuuroa, koska se antaa energiaa pitkälle vaellukselle. Mutta kun nuotio palaa, silloin tulee tikkumakkara. Antti, jokin tuoksuu kärähtäneeltä. Onko pasta kunnossa? Pasta! Sekoita nopeasti. Vähän tarttui pohjaan, mutta ei mennyt pilalle. Anteeksi, unohdin sekoittaa. Puhuin liikaa. Ei haittaa lainkaan. Luonnossa ruoan ei tarvitse olla täydellistä. Tärkeintä on seura ja raikas ilma. Ruoka on silti hyvää. Itse asiassa se on hyvää. Ehkä nälkä on paras kokki. Se on se retkeilyefekti. Kaikki ruoka maistuu paremmalta ulkona. Jopa hieman palanut pasta. Mitä juomme ruoan kanssa? Minulla on teetä ja kahvia. Suomalaiset juovat kahvia jopa metsässä. Pannulla keitetty kahvi nuotion äärellä on klassikko. Mutta tänään se menee retkiliessä. Minä otan teetä. Tämä ilta on jo niin kaunis ilmankin nuotiota. Hiljaisuus, metsä ja tämä ruoka. Niin on. Juuri tällaista tämä on. Ai! Jokin puri minua. Tässä käsivarressani on punainen piste. Hyttynen. On juuri se aika illasta, jolloin hyttyset heräävät. Ne rakastavat kosteita paikkoja, kuten järven rantaa. Aamuisin ja iltaisin ne ovat aktiivisimpia. Ai! Toinen! Ne tulevat kaikkialta. Odota. Minulla on hyttyssuoja. Se on voide, jota laitetaan iholle, ja se pitää hyttyset loitolla. Loitolla tarkoittaa kaukana. Kiitos. Mihin sitä laitetaan? Kaulalle, käsivarsille ja nilkkoihin. Hyttyset hakeutuvat paikkoihin, joissa iho on ohut ja lähellä pintaa. Miksi ne purisivat minua enemmän kuin sinua? Onko se mahdollista? On tutkittu, että hyttyset pitävät jonkun ihon tuoksusta enemmän kuin toisen. Tarkka syy ei ole täysin selvä. Ehkä sinä olet uusi vieras ja hyttyset ovat uteliaita. Hauska selitys. Mitä kutisee tarkoittaa? Tämä purema kohta, se kutisee todella pahasti. Kutina on epämiellyttävä tunne iholla, jolloin haluaa raaputtaa. Purema aiheuttaa kutinaa, koska hyttynen ruiskuttaa syljellään ainetta ihoon.
Mutta ei kannata raaputtaa, koska se tekee kutinasta pahemman. Tiedän, mutta on niin vaikea olla raaputtamatta. Minulla on myös hyttysverkko. Se on verkko, jota käytetään hatun päällä tai kasvojen edessä. Se suojaa kasvot ja niskan kokonaan. Tässä on minulla yksi. Näytänkö hauskalta tämän kanssa? Kyllä vähän. Mutta se on tehokkain suoja. Parempi näyttää hassulta kuin olla kaikkien hyttysten lempikohde. Onko Suomessa muita hyönteisiä, joita täytyy varoa? Paarma on pahempi kuin hyttynen. Se on suurempi ja sen purema sattuu enemmän. Paarmoja on eniten heinäkuussa, lähellä vettä. Toukokuussa niitä on vielä vähän. Nyt ongelmana on lähinnä hyttyset. Hyvä. Entä käärmeet? Onko täällä metsässä käärmeitä? Suomessa on kyykäärme, joka on ainoa myrkyllinen käärmemme. Mutta ne ovat ujoja ja pakenevat, kun ihminen lähestyy. Todennäköisyys kohdata kyy retkellä on hyvin pieni. Kannattaa silti katsoa, mihin astuu kivien lähellä. Selvä. Luotan sinuun. Sinä olet käynyt täällä monta kertaa, joten tiedät, mikä on turvallista. Luonto on turvallinen, kun liikkuu rauhallisesti ja varovasti. Eläimet pelkäävät ihmistä enemmän kuin me niitä. Antti, kello on melkein 11. Mutta taivaan valo on kuin kello 8 illalla. Onko tämä normaalia? Kyllä on. Tätä kutsutaan valoisaksi yöksi. Valoisa yö tarkoittaa, että kesällä yöt ovat niin lyhyitä, ettei taivas tule kunnolla pimeäksi. Vau. Kotimaassani yö on yö. Täällä se on kuin hyvin pitkä hämärä. Hämärä on täsmälleen oikea sana. Hämärä tarkoittaa tilannetta, jossa ei ole täysin valoisaa eikä täysin pimeää. Aurinko on laskenut, mutta valo ei ole kadonnut kokonaan. Taivas on nyt oranssi ja vaaleanpunainen ja violetti. Kaikki samaan aikaan. Se on niin kaunis, etten tiedä, kumpaan suuntaan katsoa. Suomalaiset rakastavat tätä hetkeä erityisesti. Talvella joulukuussa aurinko paistaa vain muutaman tunnin päivässä. Siksi kesän valo tuntuu niin arvokkaalta, melkein juhlalliselta. Kun on elänyt pitkään pimeässä, valo tuntuu paljon merkityksellisemmältä. Se on kuin kiitos luonnolta. Juuri niin. Monet suomalaiset valvovat kesäisin todella myöhään, koska eivät halua olla sisällä tässä valossa. Tuntuu tuhlaukselta mennä nukkumaan, kun taivas on näin kaunis. Milloin tämä valo on kaikkein pisin? Juhannuksena kesäkuun lopussa. Silloin yöt ovat lyhyimmillään. Pohjois-Suomessa, Lapissa, aurinko ei laske ollenkaan. Sitä kutsutaan yöttömäksi yöksi.
Silloin taivaalla näkyy myös keskiyön aurinko. Yöttömäksi yöksi. Sana itsessään on niin hauska. Yö on siinä kahdesti. Mutta se tarkoittaa, ettei yötä ole lainkaan. Hyvä huomio. Suomessa sanotaan yötön yö. Yö ilman yötä. Kieli on joskus hyvin runollinen. Antti, tämä on yksi kauneimmista illoista elämässäni. Kiitos, että ajattelit tätä. Kiitos, että tulit tänne minun kanssani. Kiitos, että halusit tulla. Tämä luonto on jotain, mitä haluan jakaa ihmisille, joista välitän. Shh. Kuuletko? Jokin ääni metsästä. Lintu. Se on käki. Kuuntele. Mikä lintu se on? En ole kuullut sellaista ääntä koskaan ennen. Käki. Se on yksi Suomen tunnetuimmista linnuista. Käki ei näy helposti, koska se piiloutuu puiden lehtien sekaan. Mutta sen äänen tunnistaa heti. Se on niin yksinkertainen ääni. Vain ku, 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 ku. Mutta se on niin selkeä ja kaunis. Käki on monelle suomalaiselle kesän todellinen alku. Ei kalenteri, ei sää, vaan käki. Kun kuulee ensimmäisen käen keväällä, se tarkoittaa, että talvi on vihdoin ohi. Niin tärkeä, yksi pieni lintu. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun kuulet käen tänä keväänä? Kyllä on. Vasta toukokuussa käet palaavat Afrikasta. Tämä on se ensimmäinen. Onko käkeen liittyviä perinteitä tai uskomuksia? On, kyllä. Suomessa on vanha uskomus, josta monet hieman hymähtävät, mutta laskevat silti. Jos kuulet käen keväällä ensimmäistä kertaa, lasket, montako kertaa se kukkuu. Se kertoisi, montako onnellista vuotta sinulla on edessä. Oikeasti. Tämä on taikausko. Vähän sellainen. Taikausko tarkoittaa vanhoja uskomuksia, joita ei voi todistaa, mutta jotka kuuluvat kulttuuriin ja perinteeseen. Ei kukaan oikeasti usko siihen täysin, mutta jokainen suomalainen laskee silti. Kuku. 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 4, 5, 6. 7, 8, 9. 9. Sinulla on 9 onnellista vuotta edessä. Toivottavasti enemmän kuin 9. Mutta perinteen mukaan 9. Entä sinä? Kuinka monta laskit? Minäkin laskin 9. Ehkä se on hyvä numero. On myös toinen tulkinta. Se kertoo,
Montako vuotta elät vielä? 9 onnellista vuotta tai 9 elinvuotta. Kumman tulkinnan valitset? 9 onnellista vuotta. Sen tulkinnan minä valitsen. Minäkin. Käki sanoo hyvää yötä. Tämän hetken minä muistan kauan. En ole koskaan kuullut tällaista lintua kotimaassani. Tämä on aivan uusi ääni elämässäni. Toukokuussa metsä herää uudelleen. Linnut palaavat, puut saavat lehdet ja käki laulaa. Suomalaisille se tarkoittaa, että selviydyttiin taas talvesta. Selviytyä. Se on vahva sana talvelle. Se on vahva talvi. Mutta selvitään aina. Anna, herää. Kello on 6. Mennään marjastamaan ennen kuin aurinko nousee korkealle. 6 aamulla. Antti, onko tämä pakollista? Ei pakollista, mutta aamulla metsä on kaikkein paras. Ilma on raikkain, linnut laulavat kovimmillaan ja marjat ovat vielä kosteita kasteesta. Selvä. Mutta ensin kahvi tai tee. Tarvitsen jotain lämmintä. Teen jo. Tässä on teetä sinulle. 5 minuuttia. Sitten lähdemme. Voi, tämä aamuilma on todella raitis. Ja kaste, maassa on kaikkialla pieniä pisaroita. Kaste on yöllä muodostunut kosteus. Se kerääntyy pinnoille, kun lämpötila laskee yöllä. Se on merkki siitä, että yö on ollut tyyni ja kirkas. Mitä marjoja täällä voi löytää toukokuussa? Eivätkö marjat kasva vasta kesällä? Suurin osa marjoista kypsyy myöhemmin. Mustikka ja puolukka ovat parhaimmillaan heinä-elokuussa. Mutta metsämansikka voi juuri nyt, toukokuun lopussa, alkaa kypsyä aurinkoisilla rinteillä. Metsämansikka? Onko se sama kuin kaupan mansikka? Metsämansikka on luonnonvarainen mansikka. Se on paljon pienempi kuin kaupassa myytävä mansikka. Mutta tuoksu ja maku ovat paljon voimakkaampia. Se on yksi kesän parhaita makuja Suomessa. Löydetäänkö niitä? Katsotaan. Niitä kasvaa yleensä avoimilla, aurinkoisilla rinteillä. Ja muista, marjastus kuuluu jokamiehen oikeuksiin. Marjoja saa poimia vapaasti omaan käyttöön, mistä tahansa luonnosta. Antti, katso tänne. Onko tuo metsämansikka? Tässä on pieniä punaisia asioita ruohon seassa. Kyllä, ne ovat metsämansikoita. Katso eroa. Tämä tummanpunainen on kypsä. Tuo vaaleanpunainen on vielä raaka. Raaka tarkoittaa, ettei hedelmä tai marja ole valmis syötäväksi. Se on niin makea ja voimakas. Kaupan mansikka on ihan eri asia verrattuna tähän.
Niin on. Kaupan mansikka on suurempi, mutta metsämansikan maku on syvempi, aromaattisempi. Se on kuin alkuperäinen, ja kaupan versio on kopio. Onko rajaa? Montako saa poimia? Tarkkaa rajaa ei ole, mutta järki sanoo. Poimitaan omaan käyttöön, ei myytäväksi. Jätetään osa luonnolle ja eläimille, eikä tyhjennetä koko pensasta. Niin tehdään luonnossa. Tänä aamuna metsä on jo antanut minulle enemmän kuin koko kaupunki viikossa. Metsä on antelias. Se antaa aina jotain, jos osaa katsoa oikeaan paikkaan. Antti! Tässä kasvaa jotain keltaista. Luulen, että se on sieni. Onko se syötävä? Älä kosketa vielä. Katsotaan ensin rauhassa. Kyllä. Tämä on kantarelli. Kantarelli! Onko se hyvä sieni? Se on yksi parhaista Suomen sienistä. Kantarelli on keltainen tai oranssi, suppilon muotoinen ja tuoksuu miedosti hedelmäiseltä. Se kasvaa usein koivujen ja mäntyjen alla, kuten juuri tässä. Monet suomalaiset odottavat kantarelleja koko kesän. Otetaan se. Odota. Ennen kuin poimit mitään sieniä, pitää olla aivan varma tunnistuksesta. Kantarellilla on samankaltainen laji, joka ei ole hengenvaarallinen, mutta aiheuttaa vatsakipua. Ja jotkut myrkylliset sienet ovat hengenvaarallisia. Miten tietää varmasti, onko se oikea kantarelli? Oikeassa kantarellissa on 3 tärkeää tunnusmerkkiä. Ensinnäkin väri. Kirkas keltainen tai oranssi. Tasainen koko sienessä. Toiseksi rakenne. Heltat ovat sienen jalasta haarautuvia poimuja, ei teräviä lamelleja. Ja kolmanneksi haju. Mieto ja hieman hedelmäinen, ei pistävä. Ja kärpäsieni. Millainen se on? Kuulin sen olevan todella myrkyllinen. Kärpäsieni on punainen ja siinä on valkoiset täplät kannella. Se muistuttaa satukirjojen sieniä. Ei koskaan syödä kärpäsientä. Se on tappavan myrkyllinen. Sen tunnistaa onneksi helposti. Mutta entä sienet, jotka eivät ole niin selkeitä? Tärkein sääntö on tämä. Jos ei tunnista sieniä täysin varmasti, ei koskaan syödä. Koskaan. Epävarmuus ei riitä. Pitää olla 100% varma. Selvä. Onko olemassa jokin työkalu, joka auttaa tunnistamaan sieniä? On olemassa sieni-sovelluksia. Voit ottaa kuvan sienestä ja sovellus ehdottaa, mikä laji se todennäköisesti on. Se on hyödyllinen, mutta se ei korvaa kokemusta tai asiantuntijaa. Lataan sen heti. Tämä on todella hyödyllinen. Hyvä idea. Paras tapa oppia sieniä on lähteä kokeneen sienestäjän kanssa metsään.
Suomessa järjestetään sienikeräilykursseja joka syksy, ja niillä oppii nopeasti. Milloin sienikausi on? Pääasiassa elo-syyskuussa. Kantarelli voi löytyä jo kesäkuussa, kuten tämä. Mutta suurin osa sienistä kasvaa syksyn sateissa. Se on hieno aika metsässä. Metsä tuoksuu maanläheiseltä ja rikkaalta. Joten otetaanko tämä nyt? Otetaan. Tämä on varma kantarelli. Laita se tähän paperipussiin. Sieniä ei saa laittaa muovipussiin, koska ne alkavat hiostua siellä. Paperi hengittää ja sieni pysyy tuoreena. Opin tänään paljon luonnosta. Kotimaassani menen kauppaan, mutta täällä voin tulla metsään. Metsä on Suomen ruokavarasto. Se on aina auki ja ilmainen, kunhan tietää, mitä etsii. Antti! Katso! Maastopalovaroitus on poistunut. Yöllä satoi vähän ja varoitus on peruttu. Erinomainen! Sitten tänä iltana teemme nuotion. Mutta muistetaan, nuotio tehdään aina merkityllä nuotiopaikalla. Minulla on kartta, johon nuotiopaikat on merkitty. Katso! Tässä on penkki, kivirengas, puuvaja ja vesisanko. Se on niin hyvin järjestetty. Puutkin ovat valmiina. Kansallispuistossa nuotiopaikat ovat valmiina kaikille, jotka haluavat tehdä nuotion turvallisesti. Tämä on se merkitty nuotiopaikka, jossa on lupa tehdä tuli. Miten nuotio sytytetään? En ole koskaan tehnyt nuotiota itse. Nuotio tarvitsee 3 asiaa. Kuivaa polttoainetta, happea ja lämpöä. Ensin laitetaan pohjalle ohutta, kuivaa materiaalia. Sen päälle pienempää puuta ja isompia halkoja päälle. Kuten pyramiidi. Pienimmät alas, isommat päälle. Tai lokirakenne. Tärkeintä on, että ilma pääsee kulkemaan puiden välissä. Ilman happea tuli ei pala. Sytytänkö nyt? Aloita pienimmästä oksasesta. Anna sen syttyä kunnolla, ennen kuin lisäät isompaa puuta. Nuotio syttyy parhaiten, kun sen antaa tehdä omaan tahtiinsa. Se syttyi. Nyt se palaa. Hyvä. Anna sen kasvaa rauhassa. Ei lisätä puita liian nopeasti. Tuli on niin lämmin ja kaunis. Nyt ymmärrän, miksi ihmiset ovat aina kokoontuneet tulen ympärille. Nyt tikkumakkara. Tässä on makkaratikku. Työnnetään makkara tikun kärkeen ja pidetään nuotion yläpuolella. Ei suoraan liekkiin, vaan hiilloksen yläpuolella. Mikä on hiillos? Hiillos on nuotion palaneet hiilet.
jotka hehkuvat punaisina ilman liekkiä. Hiilloksella on tasainen lämpö, joka kypsyttää makkaran tasaisesti. Suoraan liekkiin pidetty makkara palaa ulkoa ja jää raaaksi sisältä. Näen jo, miten pinta alkaa ruskettua. Se tuoksuu niin hyvältä. Tikkumakkaran kuori alkaa rapista, kun se on lähes valmis. Kuulet pienen äänen. Antti, tämä on paras ruoka, jonka olen koskaan syönyt. Suoraan nuotiolta. Miten on mahdollista, että niin yksinkertainen ruoka maistuu tältä? Se on tikkumakkaran salaisuus. Ei hienointa ruokaa maailmassa, mutta nuotion äärellä ja metsässä se maistuu täydelliseltä. Nälkä ja raikas ilma ovat parhaat mausteet. Tiedätkö mitä? Nyt ymmärrän, miksi suomalaiset rakastavat luontoa niin paljon. Tässä ei tarvita mitään muuta. Tuli, metsä, hiljaisuus, hyvä seura. Se riittää. Se riittää. Enemmän kuin riittää. Anna. Kello on 9. Meidän pitää lähteä ennen puolta päivää, jotta emme myöhästyisi bussista. Joo. Enkö voi jäädä tänne? Rakennan yksin mökin metsään. Ei onnistu ilman lupaa. Mutta voidaan tulla uudestaan. Nyt. Siivotaan leiripaikka kunnolla. Mitä kaikkea pitää tehdä ennen lähtöä? Ensinnäkin kaikki roskat otetaan mukaan. Kaikki. Myös pienet pakkaukset ja kuoripalat. Roskaaminen on kielletty luonnossa. Tätä kutsutaan roskattomaksi retkeilyksi. Roskaton retkeily. Se tarkoittaa, ettei jätetä mitään luontoon? Kyllä. Periaate on, jätetään paikka samanlaiseen tai parempaan kuntoon kuin se oli, kun saavuimme. Roskat pois, nuotio sammutettu kunnolla, maa siistinä. Miten nuotio sammutetaan kunnolla? Tuhka näyttää kylmältä, mutta onko se varma? Ei ole varma pelkästään katsomalla. Kaadetaan vesisangosta vettä tuhkan päälle ja sekoitetaan. Kuulet, kun se on sammunut. Ei enää sihinää. Kosketa sitten varovasti. Pitää olla täysin kylmä. Kuulen sihinää. Lisää vettä. Nyt ei enää. Kylmää. Onko tämä kunnossa? Kunnossa. Hyvin tehty. Mutta nyt pitää kiirehtiä. Bussi lähtee tunnin päästä. Tuhkan voi viedä sammutusämpäriin tai hajottaa kauas, jottei se lähtisi tuulen mukana. Tämä paikka näyttää täsmälleen samanlaiselta kuin ennen meidän saapumistamme. Ikään kuin emme olisi käyneet täällä. Se on tarkoitus. Luonto ei tiedä, että kävimme.
Se on paras kohteliaisuus, jonka voimme osoittaa metsälle. Antti, kiitos. Tämä on enemmän kuin retki. Tämän muistan kauan. Se on vasta alku. Suomessa on niin paljon muuta vielä nähtävää ja koettavaa. Mitä tarkoitat? No, minulla on mökki Hämeessä, pienen järven rannalla. Ilman sähköä, ilman nettiä. Pelkkä järvi, sauna ja hiljaisuus. Mökki? Mikä on mökki? En tunne tätä sanaa. Mökki on suomalainen kesämaja, yleensä järven tai meren rannalla. Useimmilla suomalaisilla perheillä on mökki tai tuttavia, joilla on mökki. Siellä vietetään kesäviikonloppuja ja lomia. Ei luksusta, vain luontoa, saunaa ja rauhaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Voisiko siellä käydä joskus? Ehkä kesällä, jos haluaisit. Haluaisin kovasti. Sitten sovittu. Mökki odottaa.